Tervetuloa Koppo kuka, PvP. Kosa oot player? Tänään me kuvataan Jaakon kanssa. Kosa oot player? CSGO. Ei jaa. Mä vielä tarkistan asetukset, että nää on En ei osu. Joo. Eli nää on nyt ihan oikein täällä laitettu, kun mä aina välillä striimailen ja välillä paskannan. Eli se pitää... Mä striimailet sellaista. Joo. Me ei katso, että oot ampunut kaikki. Joo. Otteppa kuolella. Täällä osuu mihinkään joku paskalla resoluutioon. Osuuhan, se on hyvää. Tää on ihan ripulikakka. Ehkä huono kuva, mut siihen oikeesti, siihen tottuu. Ei vitus totuu, saatan ihan perin. Laita takaasi. Oho. Mä voin näyttää sulle sitten erikseen sitten vaikka tän matsin jälkeen semmoset kunnon hyvät, mitkä mullekin on. Tällainen värikorrastus se kaikki. Haistappa kuule vittu. Tälleen kuule osuu kaikista parhaisin. Vedän taas ekon, kun mulla on liian vähän rahaa. Hei, laita team tuntuuksiksi Team Nibola. Et saa, ei mä, en mä sinä vitun klaanissa. Sä voit Joona, mehän tää on juuri klaani. Ai, no Joona taas. Älä no, Joona, Joona onks tää se, että aa, ne taas menne. Join game. Join game, join game. Voi perkele, mä tuolin. Game settings. Team Nibola. Aa, mä nyt on nää kaksi jäljellä. Mistä meidän oma, onks toi longin? Niin. Tukkiks mä ammun? Tuo täältä. Mitä vittua? Mitä vittu tossa kävi? Paruski, bliet! Teppo nähä itse mitä vittu. Se vaan tai se vaan tuli mun selkeä, se on edes tapettuu mun. Ei vittu, mikä silveri. Haluut sä Teppo M4? Ei kun mä otan hommia. Mä otan tolle vaikka. Ota M4 ku suomi poika. Suomi poika. Ei mitään vittua, mä ponaan eetä, mitä Teppo? Halo. Mitä joku korosti mun viiseis? Korosti joku sen pussu. Deploying flashbang. Teppo, ootko se pirkan? Muistatko vielä tuota niin kultaturekka uhu äsken? En mä muista. Ei! Rekordi päällä ja kohteen puolelle menemässä. Mä taidan muista. Aha, tuu pesari vaan. Pomo! Miten sä kuolit, Soini? No joku ryhdysi pesarinkaan, vittu. Ja kenet sä lapoit? Kuka tää player on? Player. Kello on 200 pingin. Hyvä nettä. Sen ISIS on paras. Hei, miksi ISIS on paras? En mieti. Miksi ISIS on paras? Kysytte puolta. Se on kaikki tietävä. Teppo, sä oot kaikki tietävä. Se on paras. Voi vittu, tää on hyvä tää kalisto pelaa. Okay. Eko, kuvasta mitään. Don't buy. Hei Teppo, hei pappa 5-7. Mitä? Hei Teppo 5-7. Mikä iso biisee? Vaivsman. Tyy. Miks nää osti nää omaa? Näitä don't boy! Pistäisko moraa kylkeen Tepolle? Teppo moraanko? Ai. Kato nyt lähtee patse Jaakko. Ihan pieni senssi, ei voi tehdä. Se on jo. Älä Teppo mene. Älä. Mitä tuolla huoltakin tulee sun jonne? Et sillä killstiille. Oho. Tulee avikka. Ai mä tapoin sen. Et sillä levis. Ota se avikka sieltä. No se tuoti käy päällä! Ei yks hoopu. Ai vittu. Ei se ois oma tavaks.
Vittu, ui vittu saatana, ui vittu perkele, ui saatana. Älä kiroile, pikku lapsi. Vittu, mä pelottaa. Vittu, onko se avi vielä täällä? Ui perkele! Yks HP. Mä lähden karku. Okei, mä rykkään sen, Rykkäänkö? Alla hokvar. Vittu se meni. Jonne, kakka. Hei, täällä on joku! Okei, missä pommi jäpä? Se on muuten B, ei ku aha. Anna pommi. Kato, mutta... Kakka. Ei vittu, voisin just ampua sitä päähän. Ei, mä oon sanonut, kun se kittiä. Noniin. Ui helvetti, mitä vittua. Onks toi Finlandi toi playeri, epäs kuulostaa Finlandilta. Ei se on Finlandi. Aa, se vaan kuulostaa siltä. Finlandilla oli yhtenä päivänä kultakirakalle asia, mutta kultakirakalle mitä asia sillä oli? Se on servannut sen. Joo. Teppo, ammuko sua päähän? Negate on. Perkeleen neekeri. Teppo, eipäs kiroilla. Neekerin keitto. Missä keitto ne nyt on? B. Ei vittu. Jaha, ammu. Mäkin otan pesari joka runi. Älä voi hyttä, sä oot vika jäbä. Täällä ei oo kuule ketään. Tää vihreä on, se on 3 HP. Täällä ei oo ketään. On siellä alatunnelissa. Mitä vittua? Oli 3 HP, kun tuossa pestarijäpä saanut sitä tapettua. Mitä vittua? Kuka bleed? Ja mäkin otan pestarin nyt nahui. Nahu. Mitä vittu sä syöt? Sä jotain vittu kiveä, saatana. Tuossa on kiveä. Teppo on kivi. Teppo. Mitä? Oot se kivi. Onks sä kultaturakka? En ole. Onks kultaturakka kiva? En tiedä! Missä ne tuli? Ei ku A-longi. A-longissa 3 jäpää. Me longi. Mitä tää playeri tekee? Tää tähtää johonkin ovikalla. Mä käyn aamun edestä näkö, kun ne tulee häkeillä. Ennen sitä älyy smokata, kun on silvereitä. No on siellä longilla jo, mihin longilla? Aina sä katsot siitä. Mä vaatet pakat tosi. Pää, jää tuellissa. Et sillä päähän! Selkä! Se vika on. Niitä on kyllä 2. Ei siitä, että saa samasta paikasta. Voidaan. Se oli B-llä näit, se liikahti siellä. Missä? Tässä se on! Hieno B sulla, pelle! Tenkele, manne! Mä en sanonut mitään. Ammunko sua päähän? Vittu, Teppo, mä katsoin tänään niitä meidän vanhoja videoita. Vittu, mä olin helari niissä videoissa. Mä kuuntelin niitä mun äänet. Kyllä vieläkin kyllä aika helari. On vai. Tätpä oli jätä suu. Jee. Jippii. Teppo, mennään selkään ampuun. Onko vielä ketään? Mä oon selässä jo, katsoin itäni päähän. Teppo, tänään vaan kaikki kyseli, mikä se sun pekki on, vittu banaani. Perkele, mistä mä kuolin. Teppo, banaani päin. Mä saan pessaari. Kato. B90. Ammutaanko oma? Et ammu. Häkipä! Et oo saanut sitä hengiltä. Ei niin. Mä saan sen. Ei, sillä on pommi. Sillä on pommi. Et sillä munkilla pää. Joo! Häkit!
paikka, mutta omaa. Oot otat varmaan vänni. Jesu. Ai tässä on muistuksena ja mun 5 kuukauden vänni. Joo. Ei ne ollu 5, kun ne oli 5 viikon. Eiku 5 viikon. Mäkin sain silloin 4 vai 3 viikon. Sä oot 3 viikon. Sain 5 viikon. 3 viikon OV bändi. Okei. Okay. Vähän kriafat. Pitäisikö mennä kriafaa tänään uudestaan? Se on varmaan vittu vuoden bändi. Ainakin yksi A. Joo, ei oo enää. Ei oo enää. Vitun orava myrsky. Teppo, mä latasin tänään huutsuja. Häkkeri! Kuka oli se häksää palikka pelissä? Jep. Mä tyhjäsin mun koneen vähän aikaa sitten ladata tottakai ja hutsun ja sitä ylä häkkäsin Sony Vegasinkin ajoitus. Toi just viikkaa kun mä otan tähtäimen pois. Mä ryykkään se Sony Jonna. Ei se saa pelaa. Kaikki häksää palikka pelissä. Oi helvetti! Mitä helvetti? Paska sä oot kyllä ihan ripulikakka. No kaikki 3 siellä. Kato vaan siihen, kato vaan siihen. Ja vaan kaikki vaan vittu kattoo mua siinä. No 2 on vittu peräkkäin siinä saatana. Ja siis yks avittaa sitä vittu Jonne paikasta mua silleen. Papau! Pärisee. Kurkuuset. Kilisee kurkuuset. Kurkuuset. Teppo, mä laitan sun treenon. Häkkeri. Ojet sillä päähän, mä muistan päähän. Oi, seinällä. Joo, häkkeri. Joo, mä reporttaan sut, häkkeri. Mä reporttaan sut. Report. Eye hacking, wall hacking, other hacking. Teppo, kato minkä mä ostin. Au, snipo. Ammutaanko omaa tällä? Otanko omaa päähän? Nyt on. Häki päälle. Häki! Mitä? Droppaa mulle joku pyssy. Joku hyvä pyssy. Joku hyvä! Nöku, anna kutta, panöku! Teppo, voi vittu! Kyllä sä tuolla osaat ampua. Nyt ammu sua päähän. Ammu, läsnä! Monen viikon bändin saan, jos nyt vittu ammuttu päähän. Ammuuko sua päähän? Ammu! Ammuuko sua päähän? Mitä? Ammu 2 kertaa sun päähän, et sä kuollu. Häkkeri! Häkkeri! Ammuuko sua päähän? Sano! Mä vittu sua oot. Hei äkkiä! Äkkiä matkia, mä oon jäässä! Mitä vittua? Varmaan vähän toi tyksu pala. Meni toi ruumi tohon taakse ja vetti mua vittu päähän. Me sortista. Älä me sortista. Oho, Sofiko, Teppo. Anteeks, mitä? Lutsi! Lutsorkik. Lutsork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 uts
No nyt lähtee ei. Perkele mikä muutti. Häkkeri. Repurtaa toi häkkeri. Geis. Geis. Drop me. Drop me una. Häkkerit! Te poistu troppaa mulle pistoli. Ja
mä ammun sua päähän. Älä osta pistooli! Tumaa! Tseussetaanko sun? Oho, se on B. B:llä on ainakin yks. Ei oo kuule kauan. Ei oo kuule kauan. Oho, ripteppo. Mitä vittua tossa kävi? Lähtee rykkää. Lähtee patee ja rykkää. Lähtee rykkää. Sä stiilis ton topun sotona nää. Älä tapaa niin nää. Seuraava, kun sä tapaat, sä oot bändi. Ei, mä voin vielä tappaa kaksi jäpää. Et vitus voi. Kätä pesari, mä osaan ampua sillä. Et sä sillä osaa ampua sen paskaa. Niin mä olin sillä, mä oon kärrätty. Ammu sun päällä. Mä saan vielä bottiin käyttöön. Mä ryysitään. Älä! Mitä minä osaan kuule aseita käyttää, näitkö? Jep. Teppo, miksi et saa koulussa kautta töissä kautta jossain? Yhtyä vaan. Häkkeri! Ui perse, paro! Kas se ihme AK? Venä, mä tykkään millä kusta enemmän kuin AKsta. Häkkeri. Ei se plänää tullut pommi. Se sanoi häkkeri. Ja häkkeri. Se sanoi häkkeri. Ja häkkeri. Se sanoi häkkeri. Ja tää sun kaikki. Vittu hyppää harvi! Ei oo totta! Vetääkö Kobe? Pidys jos lunaatikko. Mä menen vuoraansa. Et vitus mee! Mitä tää peli? Joo, chilla bro. Bro bre. Bri bro. Teppo, tuu munka A-longi. Me voitetaan tää ronne. Don't kill me, man. I am a silver one. No niin, tuu munka longi. Pidetään sitä longia yhdessä. Käsi kädessä. No voi vittu, nappo botti. Rip bot. No niin, mennään ryysitään. No ei, kun me pidetään. No. Ei se ollut ketään, mä katoin. Mikä mennään? No, B, mennään alapimeähän. Ja tuossa on MP9. Muistis tampu pää. Jäi 9 HP. Ei sillä levi. Vittu, mä saan bännit kohta! Miks? Mä oon tein liikaa damagea. Älä perkele nää vahingoita homoja. Sä pitää tehdä! Käsi kädessä, rullakaa! Mun tää oma tulee eteen, satana player! Älä tuu eteen, mä saan bännit kohta! Joo, perkele, vitu vaikka se eteen, noin. Jep, me voidaan Terolla pitää bottia paremmin. Se, että on vähän paska pitää bottia. Dildo, yritän voittaa muutaman rondin, koska tää CT on ihan paska puoli. Dildo. Mä otan dual berettakset käyttöön. Ai mun teppua päähän. Okei, mä en osaa päähän. Ai kyllä, tää yhdessä jos veys. Käsi kädessä ruuvaan. Tuolle pistä, ampu sitä. Etsillä levis. Katso siellä lisää. Pora sitä smokesta läpi. Ammut ovi. Kato tää klutsaa. Kyllä pesari on ne klutsaa. Klutsaa tai kikataan sut. Jesus.
Noniin! Noni kick. Noni, otetaan se yks noni nyt tosta nopsaa polkupyörä. Noni. Nopsa polkupyörä. Hei, tuu muka alapimeestä. Hei, tuu muka alapimeestä peelle. Niinkö ne ammu meidät midistä päähän? Ei ammu, mä heitän dikoin. Mä kato, NYT nyt. No niin, mennään. Ampu ohi. Ui vi! Ollut panoste. Ammu ne. Ui se oli se, älä. Otettu. Rauhoitu. On mulla 20 HP. Ja mä oon alapimeessä. Mä tiput jonku. Se oli viimeinen tuolla päällä. Se lähti roteemaan. Mennään siellä, ryysitään se. Hoo. Get wrecked, my friend. Get wrecked, my friend. Demi on paikalla. Mitä? Demi on paikalla. Onko se vieläkin se lutkakavereissa? Se on musta tiimikavereissa. Se poisti mut skypästä. Go B. No ei kai! Me mennään AC-50. Moi. Moi! Moi. Moi! Joo, voi vähän liikaa mansikka mehu. Potti lähti varmaan menee mitään. Mennään läpi. Ensin mun ykkösellä päähän. Aki veden tota ykkösellä päähän. Mä tiedäkki potin. Juu. Lähdään se pohja. Mä oon muuten ykkösellä päähän. Käsi kädessä. Perkele, mä kuolin. Siellä alatunnelissa yks homo. Ui, tossa on tekki. Ai, alatunnelissa. Älä mene, se tulee ylätunneliin. Rauhoitu, Teppo. Heitä. Myös meni alapimeestä. Kama blokkaata. Aavittu. Se mennään exitteen, mä tiiän sen. Se yritti, se kuoli. Otettais koutilla päin! Onko Teppo sen hienoihin aurinkolasseihin? Teppolla hienot aurinkolasit. Teppolla hienot aurinkolasit. Mä osun ykkään kahteen jäbään. Kidottu, kun mä ammuin sitä wallbangia ja vähän hallgangia ja... Ui helvet, mitä se pyrittää! Paskapää! Pää! Käsi kädessä rullalla. Käsi kädessä. Team Nibola, kill. Mä oon karaten maailmanmestari. Tää homo. Joo, kolme. Mä te kuolin silleen! Älä vittu astu, se mene piiloon, sillä on skoutti! Mene piiloon! Sin taakse avata, kun se ryysii. Älä piikkaa, sillä skoutti! Noit, tää kuolee, tää kuolee. Se näkee sen tosta. Ampuu wallbangin. Taska sä oot! Vittu kun sä piikkaisit! Kuolee! Tässä homo, että ois mennyt piikkaisemaan. Se heti mennyt se vittu boksinakin. Eikä. Mä oon tumma keijät. Se kuoli uskille. Aakka. Rip. Ei enää kans pelata. Teppo! Et luuteta ammun sun aurinkolasseihin. Älä osta mitään. Yritetään ekkoja rykätään midiin. Tää on heitetty kun ne.
kun sä tekkiä nää, ja sit mennään midist vaan rykätä. Joo, ryysitään, ammutaan tää kaikki perseeseen. Smoke on midi tässä sama. Ai mennä, mennään, tuu, tuu, tuu. Ne on kiitäjä. Joo. Mä kato, mulla on, oi vittu mikä smoke. No niin, mennään täältä B, rykätä vaan. Ai midistä B. No mä oon jo täällä! Minkäällä! Ai vittu, kun tulee niitä vittu flashbackeja ja munahuusia. Mikä midis, mikä midis, mikä B, mikä B? Ottakaa se pommi! Mitä vittua? Et sillä! Mitä vittua? Meillä se loppu panokset. Koote. Koote. Musta on bännit vikaa ruu. Go B! It's been a little B! Go B! Let's go, my friends! Tähän ei tule mitään bänneiksi ota. Ammuko sä savitu omaa päähän? Jos sä otat bännit, mä puhutin sun. Sun kakkalomaa kuulee. Oi, joo, maskilleri. Joo! Kuka vittu otti sen putin? Ne on kikataan tärryssä. Se on ihan kurva. Kurva, plie. Teppo, kato rektaa päitä. Näetkö, kun nyt kun Teppo ampuu päitä? Silloin ei tule enää naurata. Teppo ahoi, karvoja ei. Teppo. Mikä kikataan tää ryssä? Kikataan vikarina. Ei kikataan ryssä vikarina. Käykö, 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 sinen, sinen! King noob! Kikataan vikarina. I'm throwing a flashbang! Himppu. Kokkapää vastaa vittu. No no niin, bottikin kuoli jokin vitu ryssällä. Voi helvetti, sanon kananmuna. No tuli pesarin kanssa midi ja veti mun perse, se kätesi 95. Jumalauta tuu sieltä. Mäkin tiedän, että mä sitä käyn. Niin mä vetän oman molotovi. Sitä on mun molotovi, joo mä en molotovi. Niin mä meninkin tosi niin. Morasko. Ei jumalauta! No niin, kato kusti, tää sun takia taas. Vitun paska. Yritin mennä morsaan. Sä oot kyllä perseestä. No sä oot melkein tapettuu sen. Niin melkein, melkein lasketaan. Mä melkein tapoin sen. Ei vittu mikä jätkä. Ei. Nyt on sitä kuule autosniperi. Ei jumala. Kato mikä ase. Alko B, okei, okay. Alko B, viivinti. Päähän osuma. Meillä on kiinni. Häähää, kakka pää, muna pää, karro. Jos mä ampun niitä kuule autosniperillä päähän. Vittu, mä ensin amputtaa. Mä heitin molotovin sinne, nyt ne ei tuu sen. Miten se oli täällä? Kato sinne, kato ovi. Mä olisin aina sen voi vittu kiertää. Kato vaan sinne tunneliin, kato sinne tunneliin. No, kato. Perkele, miten mä en osu tuolla kusisella aseella, se tulee sillä alaa tunnelista. Tunnelista tulee nytte! Nyt tulee. Sillä! Mä otan sun autos nipun, Teppo, mä otin sen! Sillä! Mä käytän tätä nyt, sä et sen saat. Vittu, mä käytän paremmin. MP7. Hevonen tanssi.
Joo joo, baby hevonen. Kakka, mä osuin ehkä. Ammu, kun se on kuule pään. Et ammu. Et ammu. Oho! Mitkä? Ei, otako botin? Ota. Oppa kuten. Älä kuten liittyy se homo, mä juoksin sitä karkuun. Ampukaa ne. I'm throwing smoke. Mennä. Minna, mitä vittuossa? Joo. Ei vittu, sä oot sillä paskasoini pelaamaan. Mistä playeri otti avia rykääse? Ei vittu, oikeesti saatanaa gigolo. Gigolo. Mä lauta, mä ammu sitä päähän. Et ammu. Mutta mä äsken hävitään tää. Eikä hävitä. Kolme ruunia ei oo paha. Niin ei, no siis kuka, jos se on tänne. Oni kamo on voitanne. Oni longi sipuli. Longi sipulin poika. En osta tota mitä helvettiä. Mitä joku molotov, joka pistää mut hengiltä melkein? Joku tuli. Ai helvetin! No niin, mä annan 8 HP. No niin, rip. GG, hävittää. Paljon monta HP sulla on? 48, mulla on kutu tessu, mitä mä osaan käyttää. Pörse! Se heitti valoa. Mitä se joku valoa? Ei ole. Oho, sillä sai vielä yksi tappaa. Jes, taas mohti on hyvä tappaa. Rosti tukka! Osa, onks sinä ikinä smokea? Rosti tukka! Sä brutskia haastamaa! No kun se oli minä! Odotit just karkuu! No miksi jää? Ota se pommia plänää! Ota se pommia, mä oon molemmat on CT. Tulee sorttiin, perä plani vaan. Tätä vittu tää! Tää on... Tää se pommi vaan! Tää on prostitutka! Tää on ihan prostitutka! Saatana, sä oot kyllä ihan vitun paskan pelaamaan. Jos ois heti plänänyt se pommi, niin muuten sä ois sanonut hengiltä. Meiko on tyhmä! Idiootti, kurvana! Saatana, heti kurvana! Varmaan heti plassu, varmaan lähe. Siellä on homo, siellä on avikka jonne. No niin, me ollaan hävitty sitä peliä jo. Et sä osaa pelätä. Siellä se homo vittu kirti. Tossa kävelee. Kato alatunneli! Miten alatunnelista tulee? No miten sieltä ei tulis? 2-2-3 jäbää! Voi vittu, mä vittin tää peli, voi paska! Lutsotaan, katsotaan Jonnen kanssa. Musta pää. Miks se blokki se on, kun saatana uskottaa? Oh! Ylhäältä, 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 ylhäältä! Smoke! Vitu blokka ja homo! Dude, why you block me? Dude, why you block me? Dude! Vai you block me? No niin, hävittiin tää peli. Kiitos sun satana soini, kun sä et osaa pelata. Ei mulla vielä hävittää. Mennään vaan, pelataan hyvin. Okei. Nyt tuu sortista munkaan. Käy seuraa mua, kato, kato. Hei, sinne, tuu tänne. Sinne seuraa, sinne. Teppo tänne. No niin, mennään vaan läpi. Hyvä. No nyt vaan täällä. Se on seuraavassa avikkoon. Noin. Tulee toinen. Ampuin se toista päähän. Et sillä levis. Se on toinen vielä sillä longilla. Lähti karkuun. No. Osa
Osaatko sä sampua tuolla? Longilla. No ammu se! No ei si. Heitä mun ekaa pilli. Et sillä leviää. Sillä. Eli mikä on se nyt mä ostan? Paljon sulla rahaa? Paljon sulla on rahaa? 4850 euroa. Minkä haluat? Ei mulla avikkas, osta AK. Väänä. No mä sanan AK. Oi vittu, mä kaikki se on umpiin. Nää sortista. Nää sortti, tuu sortti. Veli seli. Saat hyvä seli. Peppo kikkelin poikanen. Poika. Mitä helvetistä, mut ammutti selkää. Selkää tulee pesariin. Oikeesti! Blin, mitä vittua sä teet, kun tuu sil... Ei. Miks tää on ovi ja mä kotu... miks mä... Teppo, mä oon ilmassa! Niin ootkin sun bugi. Jees, mä voin amputtaa kaikki. Peli kun alkaa, sit tiput sieltä. Mennään B:lle, heitetään niin monta flashy ja smokea ja kaikkee. Mä oon ihan ylhäällä, mitä? Rupatkaa mulle osetteille! Teppo, meidän onhan sen sun teki. Ota. Ota teki. No niin, kiitos. Mä näen vittu kaiken. Hei. Teppo. Mennä tonne. Vittu. Ota pommi. Mä en oo. Mennään B:lle. Mä otan ylhäältä! Wow. Mä menisin kyllä ihan alhaalla. Mä kaiken. Venä. Niitä auttaa! Mitä vittua sä teet oikeesti? Mitä mä lauta, mikä tää teet? Mikä sieltä? Mepi alapinne. Lepe! Mä oon menossa koko aika, mut löytä se saatanan puukon! Vittu tää playeri on paskaa! Mä kusin tän peliin, onko tää sana playeri on niin saatanan paska pelaamaan. I am planting the bomb. Ja sit toiset alhaat, tulee alhaat. Teppo, mitä? Hyvää! On kiedu. Hyvä Teppo, 4-3. Tää player on paska, kikataan se koko. Ne brutskit alkaa, mikä brutski? Ne brutskit alkaa, joku Jonne laittoi mulle tarjouspyynnön. Kuka? Mitä sinä tarjotaan? Kaka. Me tarjotaan muuna. Kari voittaa näitä yksi peli. Me tulee tasapeliä. Koska tasapeli on sama vihä. No me voitettiin tää. Sä oot entofragin, me voitettiin tää. GG, hyvä Teppo! Mä ammuin se avikka Jonne vaan midistä. Ei vittu toi meidän bomba. Et sillä! Ai vittu longilta tulossa gei. Joo! Kuka veti vittu? Naatti tapon, joo. Plää se pommi, Gigolo! Gigolo. Plää se pommi nopee. Mui helppi. Joo. Et sillä. Tuliko rankkappi? Ei tullu rankkappia. Sori. Mutta tällainen video tällä kertaa, että... Joo, mikä tilaa mun kanava? Se olis... tilaat kanjaa kun kanava. Kanavan linkit löydä eskeisenä. Muuta se olis ensi video pari. Moro, samoin.